Morjensta. Aika kommea auringonpaiste. Tuli iltapiliikille, tiistai-iltohan sinä elettä. Kalvan peli on illalla vielä tuossa. Tulin piliikille, ruvetaan kahtumaan, ruppiko kalaa syö. Eihän sitä tiedä koskaan. Katsotaan, pysyisikö se tuossa. Mitä se saattaa siihen pysyä? Jotain. Otti peliä ja kaivetaan täältä esiin. Kameroita on niin saakurasti. Turhaan se on se ottipeli. Liukupiliikki ja kultainen morri. Verkko katsotaan tällä videolla myöskin. Katsotaan, jos saataisiin joku kalaa vaikka. En sitä tiedä. Se on jo housussakin. Sain onneksi irti. Ei kopeeksi ottanut. Kuule tähän ottipeliin järveen. Nyt tästä ei kun ruvetaan kokkeille. Rupeeko mä päättämään? Ilma on kyllä huippu. Ei syö vielä kalaa. Oltiin piliikillä kalaa kaverin kanssa, mutta minä saan yhden pienen ahvenen ja yhden pienen kiiski. Nyt mennään verkkoja katsomaan. Bueno keli on. Aurinko paistaa. Tuolla on joku porukka kalassa. Ei syönyt kalaa. Katsotaan verkko varmaan tuossa samalla, niin otetaan pien videon pätkä sille, että onko kaloja. Hyvää keli liikkuu. Tämä verran upoilla. Mutta pysyykkihän kanavalla, me katsotaan narut tuossa laitetta ja ruvetaan nyhtämään verkko. Juu, nyt on narut kiinni, ei oo enää jäässä kiinni mitään. Ruvetaan. Mulla on istumalta käsin katsotaan. Ei oo jäässä mitään verkko. Ruvetaan nyhtämään. Kierrehän siinä alussa, niin kuin meillä on tapana aina.
Eli nähdään noin sitä radioa, se soittaa, muuten kuuluu, että se rupeaa viisastelemaan tuon. Kevyesti ainakin tullu verkko. Taija olla. Ei isompia potkuja. Ei tosiaan, ei syönyt kalaa piliikille. Yksi kiiski ja yksi semmonen pikkunen ahvi. Että ei tullut piliikkivideo, mutta katsotaan, jos lauantaina saadaan piliikkivideo. Mitenkäs nää on? Solomuko siihen on tullut meidän vakkaisen verkko. Joku imekepussi siinä on. Se oli hypäänyt. Tässä vaihtuu verkkokki. Mekaverkko taas on ainakin tyhjä. Ei oo kalaa uina. Eipähän se aina ui. Ei joka kerta oo 3,7 kilon kuhia. Hyvin me on kyllä kuhassa pysytty. On me kalloa tästä suotu hyvästi. Niin on kevyyt, niin kalakaveri lähti jo lompsimaan tuonne täyttää vettä verkon jää. Ei oo ku tyhjää täällä ja pimmettä puolillaan, vai mitenkä se sanottiin. Ei oo, siinä se oiliverkko. Eikä oo varmasti tällä alalla kaikki. Ei oo, tyhjä on. Oota! Kuka sieltä lähti matkaa? Vähän hiljaa! Lähtökö se? Kylmä on tuo vesi. Sinne se vaan taittaa oijet.
Ei ollut kuhia, ei. Ei ollut kuha-alueisia. Tää lähtee syömään kinkkukiusasta, kun ei ollut kuhia. Eikä saatu ahven. Sain ne tänään, nuo oli kalassa, tuo kalakaveri ja muutama muu, niin 2,5 kiloa suunnilleen, kun niillä on ahveni. Kaksi ja puoli kiloa. Minä en sano kuin yhden ahvenen ja kiiske. Mutta eihän sitä nyt enempää aina. Sitä aina. Ei edes joka kerta. Annahan vielä pyytämään. Tulo yöpakkinen. Sepä on siinä. Se oli nopeaa toimintaa. 7 minuuttia ja verkko on takaisin jäällä. Ei vielä kuvaan tutusta. Petu kevät sulaa. Eikö tullut vielä? Mutta joo, palataanpas uudella videolla. Ollaanpas kuulolla. Morjensta.